Terve! Minä olen Päkä ja tämä on minun joulukalenterini. Ystäväni Pulmu lensi omille teilleen juuri joulun kynnyksellä. Nyt minun täytyy selvittää kavereinen kanssa, miten jouluun valmistaudutaan. Tervetuloa mukaan! Pulmu Pulmunen, sua kaipailen, takaisin ootelen. Kun palat, oon iloinen ja mieli jouluinen. Minä tein Pulmulle laulun. Laulan sen hänelle, kun hän tulee takaisin. Aina ei tarvitse olla tavaraa, jonka lahjaksi antaa. Hei, Kossunalle soittaa. Sattuipa sopivasti. Hänkin tykkää tehdä lauluja. Täällä Pauliina ja Kassu Seinäjoelta, Lakeuden ristin juurelta, heippa! Moi! Mitäs kuuluu? Tehtiin Kassun kanssa laulu asioista, mitkä on Kassulle tärkeitä joulun odotuksessa. Voidaanko laulaa se sulle? No mutta sehän olisi tosi kiva juttu. Laulakaa vain! Joulun aikaa odotan, mitä siihen kuuluu. Kortteja ja koristeita, joulun iloa. Joulun aikaa odotan, mitä siihen kuuluu. Kinkkua ja pipareita, herkuttelua. Joulun aikaa odotan, mitä siihen kuuluu. Haleja ja suukkoja, läheisyyttä. Joulun aikaa odotan, mitä siihen kuuluu. Kynttilöitä, tähtiä, joulun valoa. Joulun aikaa odotan, mitä siihen kuuluu. Käyn kirkossa ja seimellä on juhlaa Jeesukseen. Voi kiitos! Mukavaa joulun valmistelua! Kiitos samoin! Me jäädään tänne Kassun kanssa laulamaan. Ihanaa joulun odotusta! Heippa! Heippa! Joululaulujen rustaminen on kyllä hauskaa puuhaa. Kannattaa kokeilla. Pauliina lähetti vielä tällaisen joulupallon. Pulmu Pulmunen. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du.